Morjesta. Nyt olisi pakkastestiä luvassa tälle sodiumille. Tämä on ollut täällä nyt sellaisen viikon verran täällä pakkasessa täyteen ladattuna noin miinus 20 astetta näköjään. Niin kuin kuuluukin olla. Juu. Eikä lähdetään tätä nyt tästä vähän testaamaan, että millaisia virtoja me saadaan pihalle sieltä ja mihinkä jännitteeseen. Hyiku on kylmä. Katsotaan tästä nyt ekana tuo jännite. Kissakin haluaisi pihalle. Nyt ei valitettavasti kerkiä. Nämä on tosiaan nämä samat sodium-ion-kennot, 10 amperitunni. Eli katson näistä alkuun nyt tuo jännite. Ei näy nyt niin äkkiä lämpiä, että sitä nyt olisi merkitystä tässä. Mä tässä vähän nyt pelleilenkin. Noin. Täällä on jännite. Onko mahdollista? Täällä on jännite noussu. Mä otasin tän tasan 16 volttia. Ja nyt täällä on 16.04 tai 05. Mitä ihmettä? Täällä on ilmeisesti jännite noussu vaan pakkasessa. Tämähän on tosi mielenkiintoista. En mä kyllä tämmöstä osannut odottaa. No joo. Kokeillaan sitten vaan kytkeä tänne sitä. Mitenkäs me saadaan järkevästi nämä terminaalit täältä. Tuo tulee tonne. No niin, nyt se olisi sillä ihan hyvin. Tää tosiaan oli jännite noussut. Aika mielenkiintoinen juttu. Joo, no lähdetään tätä ruuvaamaan ja tehdään tää samalla lailla. Ja 12 volttiin tuli se 200 amperia, niin katsotaan nyt minkä verran huono, mitä teistä nyt lähtee. Nää tosiaan noin viikonpäivät oli tuolla pakkasessa. Vasta lähti tää liikkeelle tää testi näköjään. Siinä olisi nyt 15, 14 ei vielä juuri mitään, 13 ei juuri mitään. 12, aika heikosti, 11, huonosti ja 10, 100 amperia. Eli tästä nyt voidaan päätellä, että tästä lähti vaan neljäsosa tehosta näistä kennoista nyt. Vähän näkee, että ne pikkasen niin kuin lämpes jo. Katsotaan huikseen näitä lämpötiloja täältä. On nämä pinnat ainakin, pinta ainakin on lämmennyt nyt. Vieläkin puuttuu puolet siitä, mitä lähti sinne mun ekassa testissä. Eli aika heikosti. No laitetaan huvikseen se vanha video tähän vielä vertailun vuoksi, niin näette minkä verran oli nyt tähän pakkastestiin sitten ero. 15. 14. 13. 12, 11, 10. Semmoista 40 amperia tämä näköjään latautuu nyt. Ja tämä ihan hyvin ottaa virtaa vastaan. No joo, eli
tää sodiumi hyytyy pakkasessa pahemmin kuin Lifepo 4, mikä niinku hyytyy ainakin omasta mielestä jo tosi pahasti. Eli nämä ei oikein toimi niinku pakkasessa, mutta eihän kukaan tämmöstä yhtä käytä mitenkään akkuna, tai niinku 10 amperitunnin akkua. Eihän kukaan semmoista käytä. Autoskia nyt on vähintään 40 amperituntia. Ja neljää tämmöisellä voisi saada auto jo ehkä käyntiin, en tiedä. No kuuella ainakin saisi auton käytiin varmasti pakkasellakin. Ja se olisi 60 amperituntia. No niin, se olisi ihan järkevän kokoinen akku jo. Mut juu, että nämä niinku, jos tämmöistä yhtä menaa laittaa johonkin, niin ei kyllä oikein niinku toimi talvella. Mutta toisaalta tämmönen lämpiää ihan älyttömän nopeesti. Tämmönen kenno, mitähän tää nyt näyttää? 2,7. Kaksi kuus. Juu, elikkä nämä niinku lämpiää tosi nopsasti nämä kennot. Niin periaatteessa tuolla ei ole niin hirveästi merkitystä, että se hyytyy niin pahasti. Mutta silti on järkyttävä, kun vertaa vaikka LTO-kennoihin. Eli nehän ei hyydy käytännössä niinku mitään, jos niinku tähän vertaa. Tämä on kyllä melko järisyttävä ero. Mutta tämmöinen, kyllä tämmöinen niinku Suomen talves toimis, mutta eihän tämä nyt niinku kovin hyvä ole kumminkaan. Mä teen tosta vaikka talvella sitä jotain testiä vielä, että varsinkin jos mä näitä lisää vielä hommaan, niin mä voisin vähän jotain testata, että miten nämä toimii pakkasessa sitten, mutta ainakaan tämän testin perusteella tämmöisellä yhdellä 10 amperitunnin akulla ei tee talvella juuri mitään. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!